Iska, mitä sä teet? No niin, valmis! Mikä toi jo? No, isä, ukot, peli, alue, jee! Mitä toi tarkoittaa? No kuule, Pete, minä ja Jorma tehtiin yhdessä YouTube-kanava. Ai oikeesti? Sen nimi on Isäukot ja sinne tulee kaikenmoista. Tässä on meidän pelialue. Linkki meidän kanavalle on kuvauksessa. Mut iskä, etkö sä lähde mihinkään? Kai sä leikit munkaan vielä. No totta kai. Tää on vaan tämmönen ekstra. Niin sanotusti hyvää hyvään päälle. Oho, vautsi! Mä tilaan sen heti. Ja arvaa mitä? Kato nyt! Mä tilasin sut mun agenttipuhelimella. Heti kun minä ja Jorma saadaan 20 000 tilaajaa, niin me tehdään yhdessä tunnin Minecraft-jakso. Sori, toi oli vaan aika siistii. Mä menen nyt kakalle. No, mutta Jorma tulee varmaan näillä näppäimillä. Täydellisesti ajalla. Ja Hansson. Jorma. Kai sä toit sen Dindendon? Tämä ei ole Dindendo. Tämä on Dindendoninecrafti. Hyvä. Meiltä varastetti. Me lähdetään heti näiden pelien jälkeen etsimään se roisto. Ja Hansson. Toivotaan, että rosvo löytyy. Kato Jorma! Tässä on meidän studio! Tuossa on meidän kyltti! Kato! Ja Hansson! Hop, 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 hop. 20 000 tilaajaa, niin tehdään tunnin jakso. Sinä sen sanoit!